pelaat ton Aitsetin, niin voi sanoa, että sä myös korttiinkaan voit. Heti kun mahdollista. Vaatekorkeus se on tässä yhdessä kuitenkin. No, minä olen Matsu tällä hetkellä. Luettiin ihan taas Deillä tässä vaiheessa. Ja meillä on taas Toliassa nyt haastateltavana Hässin päätoimittaja tai oikeastaan nimeltä Yläpään Hässiä titteliltään. Lauri Mäki, myöskin Mokkina tunnettu. Oikeastaan vaan. Tervetuloa studioon. Mikä on oma fiilis, kun homma on pulkassa ja Hässi on saatu julkaistua ja markkinoille? Erittäin hyvä fiilis on, että vähän eiliseltä on vielä kohmeloa, mutta ja se tässä varmaan korjaantuu. Ja Kai te voitte laittaa Erkka, laittakaa myytiin. DJ ja musiikkiesitys Staminan muodossa muun muassa, niin tänään nautitaan sitä kirjallisuudesta. Kyllä. Oikein jako. Joo. Oliko tuo iso haaste tehdä tuommoinen paketti kasaan? Oliko isoja mutkia matkassa? Joo, mutkat tuli oikeastaan loppumetreillä eniten niin kuin esille tän meidän pienen hässäkän kanssa, mikä tuossa videossakin jo äsken G-Parissa katsottiin, mutta muuten kyllä aika mutkatonta toimintaa ja sensuuri kun on alhaalla, niin eihän siinä mitään ongelmaa. Eikä ole! Hässässä tunnistettu harvoin, mitä on oikeasti sensuroitu. Niin ole. Mikä tuo tarkalleen ottaa tuo ongelma oli vai onko sitä tuloksilla yleensä?